mikä maa. Ei ole krapulaa todellakaan. Kurkku on kyllä kuin raastin rauta. Mä veikkaan, että ehkä tuota autossa tuo ilmastointi kun pitää, niin sitä ei kannattaisi itseen päin pitää, vaikka mitenkään on kuuma. Sen virheen on tehnyt kyllä monta kertaa, tai jo ensimmäinen kerta. Aina kun on todella kuuma ja hikistä, niin itseeni käännän ne tötterät puhaltamaan. Tämä on sitten lopputulos. Elikkä huonoja uutisia. Jos tämmönen on mun kurkku vielä illalla, niin en pidä minkäänlaista live-lähetystä todellakaan. Näin todellakaan. Mut jos nyt vähänkään parempana on, niin kyllä mä sitten voin pienen lyhyen. Joku puoli tunti. Jotain sellaista. Vähän huonoja uutisia. Mut tää on hyvä. Talon uunilohta. Pieni aamupala tässä. Kyllä. Mutta sen näkee sitten illalla, että teenkö vai enkö tee. 10 aikaan se selviää suurin piirtein. Pari isoa täysjyvää sämpylää. Riisiä, talon lohta. Nam. Kyllä tässä ruoka-alut on kohilla ainakin, mutta on kurkku kipiä. Katsotaan illalla.